Morjesta, morjesta. Täältä itikoiden keskeltä. Tässä äsken ajettiin mökille, mökkitietä pitkin. Ja näillä paikkeen keskellä tietä oli siipirikko, joku haukka. Minä kun en lintuja oikein tunne, niin en tiedä mikä haukka se on. Mutta onko se tuo? Ei. Soitettiin henkilölle, joka täällä päin pelastaa näitä loukkaantuneita lintuja. Katonpa vielä kännykältä sen nimen, ettei mene väärin. Se oli Jarmo Lautamäki. Hänelle soitin ja hän lähti tulemaan niin nopeasti kuin suinkin pystyi. Mutta se, että löytyykö sitä, niin voi olla kyllä hankalaa. Tämmöistä kohtuutiheitä kuusikkoa tuossa nyt ei. Siitä on nyt semmoinen 10 minuuttia, koska se oli tässä kohti, kun se käppäili. Tai itse asiassa vähän vielä tänne päin. Mutta luultavasti se tuossa metikössä on. Olisi tietysti voinut tulla takaisin tähän tielle ja mennä toiselle puolelle. Mutta minäpä kuvailen tässä, jos tässä on lopetan höpöttely, niin se varmastikin kuulee. Tänne tuli eläinpelastusauto ja tuolla juuri teki löydön. Jarmo Haavin kanssa siellä. Siitä tuli kanahaukka. Hei, saako tästä tehdä YouTube-videon? Sä saat kertoa kohta jotain tästä sun toiminnasta. Jarmo huuteli tuolta metästä, että se on kanahaukka. Kohta varmaan saadaan vähän tarkemmin syyniin. Onneksi löyt. On se iso lintu. Ei ihan paljaan käsiin kannata mennä. No, mulla on tässä varustuksessa, niin ajattelin, että parempi, että ei mene, kun ei ole mökillä edes kumppareita. Niin. Nyt tuo ei välttämättä ole poikki tuo siipi, mutta se on jonkinlainen tällikonttinenkin. Joo. Toiseen siipiänsä tuohon. On siinä verta näkyy. Vai mitä tuo? Verta siinä. Joo. Nuori kanahaukka. Joo. Mites yleistä tämmönen pelastusoperaatio on? Hyvin yleisiä on tämmöistä. Ne on ihan kaikkein vaikeimpia nähdä tuonne mehtään häviää lintu. Kun on melkein maaston värini oikein. Joo. Silloin vaan liikkuu, niin huomaa, että ne on, missä ne on. Joo. Sä taisit huomata sen liikkeen samaan aikaan kuin minäkin täällä. Joo, kyllä. Varmaan. No ei se kauas tästä ole mennyt sitten. Niin se, äsken sä tuossa sanoitkin, että eivät mene kovin kauas. Ne pysyy lähinnä paikoillaan, kun ne kuulee jonkun ihmisen lähestyvän tai. Joo. Mutta tää lähtee Mikkelin hoitolla. No niin. Se on siellä sitten jonkun aikaa. Ja tuo paranee tosi. Joo. Niin se oli se kumpi siipi se? Vasen? On tämä vasen siipi. Joo. Tuossakin on pikkusen verta, mutta todennäköisesti on törmännyt jossain kauempana autoon. Tämä saattanut tulla pitemmänkin matka. Joo. Mutta ei näitä olevan poikki tuo siipi, mikä on tärkein. Joo. Tuolla on tuo iskupaikka näköjään. Joo. Mutta luu on kyllä ehjätus. Joo. Vähän sen näköinen, että tuo vähän lähemmäksi saa turpa. ei tulla lähemmäksi. Tää oli hienoa, hyvä kun soitti. Joo. Että se siipi toimi, siinä ei ole vaan voimaa. Joo. No meillä ottaa lihan ateria. No niin, mitäs kanahaukka saa evääksi, iltapalaksi? Saa porsaa sydäntiä, sileä suitelle. Joo, kyllä.
Ja tota, sulle saa soittaa sitten, jos tämmösiä tällä alueella vastaavia. Joo, saapi soittaa. Mä nappaan tuosta auton kylästä ton puhelinnumeron tälle videolle. Elikkäs tommosesta. Ja elämänieläimet.fi. Kyllä. Nettisivu. Sieltä yes. Pannaan autokyyttiin. Varmaan aika väsy. Hyvä. Niin, no joku itse suojelujuttuhan siinä varmaan on. Niin. Nyt kun vielä päästäis minusta irti, niin on sitä hyvä. Niin. No se oli nopea keikka, kun löytyi noin nopeasti. Ihmettä löytyy, yleensä näin löytyy. Joo. Ja sit saattaa tulla puhelu seuraavana päivänä, että nyt se onkin täällä. Joo. Sitten kun menee, no piessiä se hanska sitten, ei se anna takaisin. Haluat pistää hanka itselle. Mihin? Se on tuonne säkkiin, kun sä laitat? Ei kun tuohon tähän. Ei kun nyt siinä. Joo, kyllä. Se mahtuu noin pieneen koppaan. Ja ne mahtuu yllättäen pienen tilan, kun laittaa siivet suppuun. Joo, kyllä. Hienoa. No niin, hyvä juttu. Muuta, ei muuta kuin lauantailla jatkuu. Kiitos. No niin, moi moi. Jes, tää oli tämmönen videopläjäys tällä kertaa. Moikka.